Stalinin linnassa taisteltiin. Hyökkäskö Venäjä vai Ruotsi? Linnassa Kajaani taisteltiin. Nyt nämä kivipatsaat on graffitteja vaan tän. Ei nuoriso ymmärrä, että toi jälki ei jää. La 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 la. Puistomerkkejä niin monenmoisia, tämä linna pitää sisällään historiaa. Seinät luopuvat taikaan, hikivirtaa tässä kohdassa haisee. La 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 la. Viinassa Kajaani, ihmiset on turisti. Täällä koetaan asioita, liikenne kulkee nyt toiksi. Noista Kajaanista, noista muista tiedä. Täällä on soudettu kirkkoveneellä. Tää on sitä historiaa nykypäivää. Jengi haluaa itsensä näyttää.